Voi, nyt olen pulassa. Mä en vieläkään ole kerennyt päättää, mikä mun jakson aihe on tähän 20. luukkuun, koska mulla on kaksi isompaa aihetta ja mä en osaa valita. Mun täytyy nyt tehdä valinta, koska mä painoin jo rekyyn. Jumalauta, tulee paniikki. Okei, mä keksin. Joten tervetuloa luukkuun numero 20 Videospacein mahtavassa joulukalenterissa. Ei ole enää monta jäljellä, joten nyt kannattaa nauttia. Ja tänään on sunnuntai. Tänään tulee siis pidempi jakso, hieman pidempi. Tai en mä osaa vielä sanoa, kuinka pitkä tästä tulee, mutta odotettavissa on, että pitkä tulee. Koska tänään me puhutaan peleistä. Ei PlayStationista, vaan yleensä peleistä ja pelaamisesta. Tänään keskitytään siihen. Puhutaan nimenomaan mun pelaamisesta, koska tämä on Videospacein joulukalenteri. Eli minkälaisia pelejä mä oon pelannut, minkälaisia pelejä mä yleensä pelaan, mitä pelejä mulla on ja mikä on kaikkien aikojen suosikki pelikone ja peli. Se on tämän päivän aihe ja tästä tulee jonkun verran asiaa, joten koittakaa kestää ja koittakaa katsoa loppuun asti siellä. Lopussa kiitos seisoo. Mä en tiedä, mitä mä tuolla tarkoitan, mutta ei se mitään. Mennään itse asiaan. Eli, mä en muista, silloin 80-luvulla, kun asuttiin Kemian kadulla, siellä sitten, jos äiti muistaa, niin saa vastata kommenttikenttään. Mulla oli semmonen joku kotimikro, siis mä luulin, että se oli Commodore 16, ja siis mä olin ihan pieni vesseli, niin yleensä 6 tai 7 vanha tai jotain. Sen mä muistan, sen mun huoneessa oli, ja pieni semmonen mustavalkoinen televisio oli siinä sitten. Mä en tiedä, mistä se oli hommattu, mutta sen mä muistan, siinä oli tasan yksi peli. Ainakin muistaakseni, ja sitä hakattiin. Mä jotenkin osasin, jotenkin oli semmonen niinku kirjoitettu siihen, opetettu se ohje, että miten se ladataan, ja mä muistan, se kesti ihan sekan kauan ladata. Ja sit kun se peli käynnisti, se oli maagista, se oli niinku vittu hienointa ikinä. Niinku. Ja se peli oli Pac-Man, siis niinku ihan alkuperäinen Pac-Man, ja sitä kyllä hakattiin, ja niin paljon hakattiin, että päästiin siinä niinku niinku pois siitä alueeltakin, sinne niinku reunoille, ja siis siinä oli joku bugi, miten pääsi, mutta niinku näin paljon sitä silloin hakattiin, että näin tehtiin. No, sitten kuitenkin se nyt ei oo, nyt tää oli vasta lämmittelyä, että niinku se nyt ei ehkä vielä paljon kerto mitään. Sitten seuraavaksi, mitä hommattiin sitten, olisiko ollut 88 tai 89, jotain semmoista. Nintendo Entertainment System, eli 8-bittinen Nintendo, juuri silloin, siis aika lailla silloin niitä aikoja, kun se oli tullut Suomen markkinoille, ja mulla oli Nintendo-peli, Nintendo-kerhokortti, mulla on vissi jossain tallessa, ja se oli muistaakseni joku, oliko se ollut 312 se numero, että aika ensimmäisiä oltiin siinä sitten meidän perheessä sitten, ja sitten siinä oli, mä muistan, että se tuli Nintendo, Nessi tuli, ja siinä oli yksi peli mukana, tämä ei edes ollut vielä bundlattu, tiedätkö, niin kuin ton Super Mario Brosin kanssa. Yksi peli siinä oli mukana, se oli Ice Climber, se oli ärsyttävä peli, vittu se vitutti, mutta kyllä sitä hakattiin. Mutta toinen peli mun mielestä samaan joululahjapakettiin kuului, ja se oli Super Mario Bros, ja holy shit, se oli kyllä niin kuin tajuntaa räjäyttävä peli kyllä, että sitä pelattiin, ja sitä pelattiin ihan niinkin kauan, että okei, tappeluja tuli, koska siinä oli se bugi, kun pelasi kaksin pelillä, ja sitten kun Luigi hyppää kuilun yli, ja sitten jos Mario painaa pauseen, niin Luigin liikeinertia pysähtyy, ja se tippuu suoraan tuota kuilua, ja mä muistan, mä kiusasin alakerran poikaa kiusasin sillä tavalla, ja se meni hermoja vitusti. No joo. No hei, Nintendo tuli pelattua kaikkia hyviä pelejä, Castlevania, suosikkipelejä, Bionic Commando, Mega Man, siis nämä klassikot, mitä varmaan niin kuin monet YouTuberit on kertonut, Super Mario Bros. 3, Super Mario Bros. 2. Ja sitten semmoisia, mistä ei varmaan yleensä kauheasti puhuta, mikä on jäänyt mieleen, niin esimerkiksi tämä oli hyvä, tämä Russian Attack, eli Green Beret, mikä oli portattu Commodore 64 Arcadesta, Konamin portti, niin Russian Attack, ihmekin tänne sai Nintendolla pitää tommosen nimen, niin kuin se on selvä analogia niin kuin venäläisten hyökkäykseen kyllä, mutta Russian, se oli Russian Attack. Sitten oli Gunsmoke Capcomilta, eli lännenmiespeli, ja siis se oli tosi vaikea peli, mutta se huomattavasti helpottui, kun sai siihen sen Super Turbo-ohjaimeen, eli kun painoi vaan nappia pohjassa, niin se ampui kuin konepistooli niin kuin ympäriinsä, joo. Se oli tosi hyvä ja hienot grafiikat. Mä tykkäsin sitten, se oli semmoinen lännen peli, että vähän erilainen. Ja sitten joo, mä tiedän, että Angry Video Game Nerd on haukkunut ihan paskas, mutta mun mielestä se oli tosi awesome, niin kuin siis Ikari Warriors.
Siis se peli ei loppunut ikinä ja sitä pystyi pelaamaan niin kuin vaikka kuinka pitkään ja siis se oli haastava ja hyvä musiikki ja niin kuin, siis, niin kuin, siis, ei siihen aikaan oikein kyseenalaista sitä kuinka epäpelattava se oli, mutta niin kuin, siis kyllä sitä tuli jauhettua kyllä. Mikäs muuhun mä vielä heittäisin siitä? Mikä jäi mieleen, niin ehkä niin kuin toi semmoinen kuin Cobra, mikähän se oli? Cobra Boat tai joku semmoinen, missä niin kuin veneellä mentiin, niin kuin, semmoinen lintuperspektiivi, mentiin moottori, mikähän se oli? Cobra Triangle, joo. Ihan vitun vaikea peli, mutta siis tavallaan niin kuin hauska idea ja originaali gameplay oli siinä, niin sitä muistaakseni tuli kans kyllä pelattua. Ja sitten tietysti Castlevania Simon's Quest, se oli hyvä, vaikka sitä on kans haukuttu, mutta hyvä oli. Ja tosiaan niin, Castlevania 3 mä en ikinä pelaa. Se tuli vähän niin kuin siinä Nintendo loppuvaiheessa sitten ja mun mielestä se ei tullut Suomeen. Niin kuin, ainakaan kauhean suurella levityksellä. Ja hei, tietysti miten mä voin unohtaa, sitä tuli höylittyä Double Dragon 2, niin sitä tuli ihan sikana höylittyä. Mun mielestä Suomessa se ei ollut myynnissä, vaan se oli vuokrapeli vaan, kai. Mutta kaverilla oli sitten semmoinen piraattikasetti, missä oli monta pelejä, niin siitä pystyi sitten pelaamaan. No, sen jälkeen tuli sitten Super Nintendo, ja ai että, pidot vaan parani. Oli niin kuin, vähän niin kuin se, että otettiin Nintendo, mutta tehtiin siitä vaan niin kuin parempi. Tehdäänkö se, että grafiikka oli parempaa, pelattavuus oli parempaa, ja äänet oli ihan sikana parempaa, peliohjelmassa oli nappeja enemmän, ja hei, kaikki samat hyvät pelit tuli siihenkin. Oli Super Mario World. Ihan sikahyvä. Se oli vähän niinku remake tosta Super Mario Bros. 3, mutta niinku vittu se oli hyvä. Niinku siis uskomaton grafiikka siihen aikaan. Siis toi Super Castlevania 4, täydellistä. Contra 3, Alien Wars, siinä vaiheessa oli sillä lailla, että ei vitsi, tästä ei pelit enää parane. Mutta sitten tuli Final Fight ja sitten olikin niinku vittu, niinku. Siis niinku se oli niin jotenkin nautunnollista vaan siinä pelissä niinku mennään kadulla ja hakataan ihmisiä, niin se vaan niinku oli semmoista niinku mitä, ja siis grafiikka oli ihan niinku peliautomaattitaso, ainakin siltä se vaikutti silloin. Ja sitten oli tietysti Street Fighter 2, ja mutta sitten tuli niinku ainakin minun kirjassa tuli vähän pieni lommo Nintendo. Tämä pieni särö tuli Nintendon Imago, kun he julkaisi Mortal Kombatin ja se oli sensuroitu versio ja Segalla sen sai niin kuin sensuroimattomasti. Mä olin, että what the fuck is this bullshit all about? Mutta sitten onneksi tuli Mortal Kombat 2, mikä korjasi tämän tilanteen, koska siihen aikaan oli sitten jotain ESBN, eli siis niin kuin tämä pelien ikäraja elin oli perustettu ja sitten se, mitä sillä lätkästiin 16 ikärajaa sitten ja Nintendokin sai pitää verensä sitten ja se oli kyllä hyvä peli, uskomattoman hyvä. Mutta jos mun pitäisi ehkä suosikkipeleistä sanoa, että niin kun, mitkä oli parhaita pelejä, niin siis eikä just tämmöiset toimintaseikkailut, esimerkiksi Cybernator ja justiin Contra 3 ja tämmöiset niin kun mielellään niin kun, missä oltiin tulevaisuudessa eikä niin kun menneisyydessä ja ActRaiser. Semmoinen peli, missä niinku välillä niinku rakennettiin kaupunkia ja välillä sitten seikkailtiin. Se oli uskomattoman hyvä musiikki. Ja tästä kaupungin rakennuksesta on pakko mainita vielä Sim City, koska se oli upea setti. Ja tietysti niinku nämä kaikki Mode 7 pelit, mikä skaalautui sillain, ihan niinku peliautomaatti. Oli Pilotwingsia ja sitten oli F-Zero ja tietysti Mario Kart, niin ne oli hyviä. Ja sitten puhumattakaan Star Foxista, mikä tuli vähän myöhemmin, missä oli sisällä tämä Super FX-chip, mikä pystyi sitten niinku antamaan enemmän laskentatehoa, mikä soveltui sitten hyvin niinku tämmöisiin vektorigrafiikkasovelluksiin sitten. Ne oli kyllä nykymittakaavasta framerate on aivan paskaa ja tiedätkö, resoluutio on ihan surkeeta, mutta siihen aikaan se oli ihan sikahien. Ja olihan Super Nintendo Doomikin, mutta se oli kyllä kohtalaisen heikko portti sitten. No, tässä vaiheessa sitten kun Super Nintendosta alkoi sitten vähän niin kuin puhti loppuun, niin tuli PlayStation ja tällä. Ja mun täytyy kyllä myöntää, että siinä vaiheessa mä en ole enää kauheasti kiinnostunut mistään pelaamisesta. Ja tuli Nintendo 64, kun tuli sitten, niin ei niin kuin kiinnostanut. Ja varsinkin niin kuin, ehkä se on yksi iso syy on siinä se, että niin kuin tuli tämmönen, nämä tämmöiset esipolygonit tuli. Tämmönen polygoniaika alkoi. Ja mun täytyy sanoa, että ne vittu pelit ei ole todellakaan kunniallisesti niin kuin vanhentunut kyllä. Että niin kuin ne näyttää paskalta. Niin kuin, jos niitä katsoo, joku ensimmäiset Tomb Raiderit. Tämmöset, niin ne on vaan paskan näköisiä. Resident Evil, se ihan niin kuin ensimmäinen PlayStation-peli. Ihan paskalta. Ja on kehuttu paljon Super Mario 64, mutta niin kuin,
Siis mun silmään se näyttää perseeltä. Mä tykkään niinku värikkäästä arcade sprite-grafiikasta eikä mistään tommosista alkelista polygoneista kyllä, mutta hei, se oli niinku se pohja sitten tämmöiselle nykyaikaiselle pelaamiselle sitten, mutta niinku tähän kelkkaan mä en enää lähtenyt. Sitten kuluu about 10 vuotta, 15 vuotta kuluu eteenpäin, niin tuota noin, niin tämmönen tuli hommattua sitten. Tämmönen pelikonsoli. Nyt päästään tähän vaiheeseen, kun mä esittelen mun oikeita pelikonsolta. Alkuperäinen Wii, siinä se on. Wii-konsoli, onpa se kyllä niinku kompakti pikku. Tää on tämmönen CD-aseman kokoinen setti kyllä. Ja tässähän oli kuuluisa, siis niinku kaikki alan ekspertit ennusti, että Nintendo tulee häviämään, siis niinku tulee menemään konkurssiin, kuten Sega. Mutta tässä oli niinku aivan uskomattoman hieno tää motion sensor ohjaajan, tiedätkö, niinku pystyi pelaamaan tennistä, se oli niinku maagista siihen aikaan, tiedätkö, ja varmaan semmoisetkin ihmiset, mikä ei yleensä innostu pelaamisesta, niin pääsi niinku sanoa, wow, että hei, mä voin lyödä tällä, niin tää on niinku simppeli, ja se niinku äijä tottelee siellä ruudussa, kun mä heiluin tällä, mitä kaikkea heilunkaan, niin se oli niinku ehdottomasti semmoinen asia, mitä alan asiantuntijat ei ennustanut, että tässä tulee tosi the next big thing, ja tää ymmärtääkseni on, onks tää vieläkin maailman myydyin pelikonsoli? Joku voi korjata sinne, mutta ainakin siihen aikaan se oli, ja kernaasti, Rauli ei tykkää, kun mä sanon kernaasti, mutta niinku kernaasti tämä oli tota noin, niin yksi suosituimmista pelikonsoleista kyllä kautta aikaa, ja siihen aikaan yllätyshitti kyllä. Ja mulla on tässä myös tota tämmönen, juman kautta juu, tämmönen, mikä tää, tämmönen fittilauta. Eli tää toi vielä niinku semmoitteen niinku jalat mukaan tähän liikkeeseen, että tässähän pystyi tepasteleen sitten siinä pelissä. Näitä ei nyt kauheasti ollut pelejä, mikä tuki tätä, mutta tosiaan niin se toi niinku semmoisen uuden ulottuvuuden siihen, että tämmöiset fitness-sovellukset oli sitten ihan niinku tän pelikoneen juttuja. Kyllä. Ja hei, tää tietysti Nunchuka piti mainita tässä, mikä tuli sitten tähän. Nunchuka menee tähän ohjaimen perään kiinni sitten, että sitten tätä voi käyttää sillä lailla niinku, no esimerkiksi Zeldassa pystyy käyttämään niinku tälläin suojaamaan ja tälläin, eli siis niinku se tuli niinku uusi, vielä niinku toinen niinku tämmönen niinku motion detectori tuli mukaan. Ja nykyäänhän tää nyt ei oo enää mikään juttu. Joka paikassahan on kaikkea niinku motion detectia ja semmoista. Mutta katsotaanpas, mitä pelejä meikäläisillä oli viille sitten. No, tässä oli tää Wii Fit, eli tässä on kaikkia erilaisia kuntoilulajeja, mikä soveltuu tohon kuntolautaan sitten, fittilautaan. Ja tota noin niin, mitähän, tässä on ihan sikakauan, kun mä oon pelannut tätä. Mutta niinku siis tässä oli kaikkea justiin pyöräilyä ja lenkkeilyä ja mitä kaikkea. Ja siinä on joogaa ja semmoista. Niinku, tää on varmaan semmonen, mikä niinku vetoo semmosiin henkilöihin, jotka ei yleensä pelaa kyllä. Ja tässä nyt oli alkuperäinen, eli tää oli Fit Plus, tää ensimmäinen. Ja sitten on tää alkuperäinen Fit, että onks tässä sitten plussassa enemmän lajeja. Mäkihyppy oli yksi, mikä oli hirveen hauska, ja hiihtäminen tuossa. Sitten on kovaa väkivaltaa, tämmönen Konamin peli, ei kun Segan peli, Mad World, joo vittu. Tää oli niinku sikahieno grafiikka tässä, tää on tämmönen niinku mustavalkoinen, paista veri on punaista. Ja tässä meinaan on raakuuksia enemmän kuin lakisalli. Hauska peli, tämmönen arcade-tyylinen mättö. Moottorisahaa löytyy ja kaikkea pystyy, ja siis niinku tosi hyvän näköinen, siis semmonen, miskä sitä sanotaan, semmonen, mä en muista, mikä ton grafiikkatyylin nimi on, mutta siis tommonen niinku hyvin niinku tommonen sarjakuvamainen ja tyylikäs mustavalkoinen grafiikka tässä. Että Mad World. Säkeli teki mieleen. Onks tää toi Hellboy? Näytti ihan Hellboylta, mutta ei se kyllä se oo. Teki mieleenkin. Pitäisikin oikein pelata sitä. Sitten oli Zelda. Toi Twilight Princess. Eli onkos tää nyt sitten ensimmäinen Zelda-peli tälle Wii-konsolille sitten. Tätä tuli pelattu, mä en millään muista pääsit mä läpi, mutta mua nyt vähän vitutti siis ihan oikeesti se, että se, että tää oli vähän tämmönen tunnelijuoksu, sen sijaan kun ainakin tää, miten mä muuten unohdin NES ja Super NES jutuista, mä unohdin Zeldat kokonaan.
ne oli mun yksi suosikkipelejä. Siis niinku, ja kumpakin niinku Zelda, Legend of Zelda ja sitten Link to the Past, Super Nintendon toi Zelda, niin kummakin, ne, kummakin vaikuttaa vähän tätä open world-peleitä. Mutta tää oli vähän tämmönen tunnelijuoksu, että niinku, siinä hyvin vähän pystyi seikkailemaan ympäriinsä ja mä en tykännyt kauheasti siitä jutusta. Ja muutenkin tää on tämmönen 3D-peli, niin vittu mä en osaa pelata. Tai siis niinku osaan pelata, mutta niinku sitä ei anna mulle mitään niinku. Mä sanoin, että vittu mä tykkään enemmän sprite-grafiikasta kuin tämmösen polygon hommista, niin mutta joo. Semmoiseksi peliksi toi oli ihan hyvä. Mä tykkään sitä ohjausskiimistä siinä, että pystyy pyörittämään sitä, se miekka menee tälläin. Ja jousipyssyhomma, se oli hauska, kun pystyi vetämään näin ja noin. Mutta niinku semmonen peli. Sitten on hei, Scarface, the world is yours. GTA Ripoffi on tämä peli. Ja siis niinku, no en mä tiedä, onko tää kauhean hyvä, mutta siis niinku, jos tykkää GTAsta, niin varmaan tää on hyvä välipala. Tässä nyt eniten mua henkilökohtaisesti vitutti se, että niinku, tässä ei pysty niinku, vapaasti ajaan ihmisten päälle eikä ampuun niitä, vaan ne aina hyppää niinku, sivuun, vähän niin kuin siinä Driver-pelissä. Mutta tässä oli se hauska puoli, että tässä pystyi vittuilemaan kadulla ihmisille. Siitä mä tykkäsin. Se on se ehdottomasti ominaisuus, mikä GTA-peleissä pitäisi olla, että pystyy sanoa fuck you, motherfucker. Tää on niinku ne ominaisuudet, mitä mä peleistä yleensä haen. Mutta joo, tää muuten pitää pistää Scarface mun tonne Scarface-vitriiniin tänne Hall of Fameen. Sinne pistetään sekin versio Scarfaceita. Siellä on Scarface-palapeli ja Scarface 4K ja Scarface-pokaali ja Scarface VHS ja Scarface Up the Ass. Tää on erittäin hyvä peli, Super Mario Bros. Wii. Mä äsken vittuunin vitusti siitä, että on näitä polygoneja, mutta hei, tässä on mun mielestä just käytetty polygoneja oikein, siis se gameplay on semmonen tasohyppely kuitenkin, tämmönen sivusta kuvattu, eli niinku alkuperäinen tasohyppely, ja tää on ymmärtääkseni tullut tälle, mikä se on se 3DS-käsikonsoli, niinku alunperin tää Super Mario Bros., New Super Mario Bros., mutta tää Wii-versio oli oikein hauska versio siitä. Tätä tuli tosi paljon pelattua ja oon pelannut tän läpi, mutta en muista ihan kaikkia staareja tai tähtiä kyllä niinku keränneeni, mutta niinku kyllä tätä tuli paljon pelattua silloin aikanaan kyllä. Ja hieno grafiikka, upea grafiikka ja hyvät musiikki, erittäin audiovisuaalisesti nautittava teos kyllä. Sitten mennään sitten tähän. Eli tässä oli vielä muutama Wii-peli, eli Wii Play Plus, eli tää on varmaan tullut jonkun mukana, mä en yhtään muista mitä tässä oli, kalastusta, jotain tankkipelejä, UFO-pelejä, jotain tämmösiä minipelejä, party games, tieksä, ettei tarvi kauheasti keskittyä. Punch Out oli hervetin hauska, siis niinku tosi hyvin, vaikka mä en nyt urheilupeleen ylin ystäviä oo, mutta siis tää on tosi sarjakuvamainen ja niinku erittäin hikinen peli, siis niinku tulee hiki kun tätä pelaa, eli sehän oli tuossa Wii Sportissa, ei missään mun Wii-sportti ole. Mutta siinä oli se nyrkkeili, mistä mä tykkäsin tosi paljon, mutta tää Punch Out on vielä parempi ja hyvät grafiikat. Mutta niin kun, ehkä se Wii-sportin, se nyrkkeili ehkä on parempi semmoiseen treenaamiseen. Se oikeesti haluaa treenata ja se oikeesti, siis jos sinä saa hien päälle kyllä. Mutta niin kun, kyllä Punch Out oli kyllä oikein muikea peli. Tässähän mulla on Wii-sportti, se oli mun kädessä. Ja tässä oli tää mun suosikki nyrkkeily. Ja tässä oli tennistä ja keilausta ja kaikkea. Kaikkihan tietää tämän. Tää oli se, mikä nosti Nintendo jälleen pelimaailman kingiksi, kyllä. Niin voisi sanoa. Joo. Sitten, hei, tämmönen löytyy multa PlayStation 3. Tää on itse asiassa mun tuo yläkerrassa, eli tuo parvella on yleensä, koska tota noin, niin mä kattelen tällä. Tää on hyvä Blu-ray-soiti. Mä en oo aikoihin pelannut mitään, mutta tota, tää on tosiaan niin hyvä 3D Blu-ray-soiti. Jos halutaan katsella B-alueen Blu-ray, 3D Blu-rayta, niin sitä mä edelleen käytän. No, muutama peli mulla on näistä nopeesti. Mä en nimittäin oo, esimerkiksi, mä en muista, mä olisin ikinä pelannut. Mä sain näitä jostain, niin joku sanoi, että se oli ihan paskas pleiskari. Haluatko sä näitä pelejä? No, whatever, anna vaan. En muista, että mä olisin ikinä pelannut Call of Duty, en muista, että olisin ikinä pelannut, mä tiedän mistä tässä on kyseessä, tämä on sotapeli. Heavy Rain, olen pelannut, tää oli oikein hyvä, siis niinku erittäin tämmönen elokuvamainen peli, ja siis semmonen vähän erilainen peli, että tiedätkö, se on vähän niinku, no, elokuvamainen peli, tiedätkö, että niinku
siis aika niinku, siis tosi tämmönen tunnelimainen, vähän interaktio, mutta oikein hyvä tarina ja synkkä tarina. Tää on se joku kyttä, mikä on tämmönen vanha kyttä, mikä selvittää tämmöstä, oliko se sarjamurhaaja, mikä niittaa pikkulapsia sitten, niin oikein tämmönen synkeä tarina, vähän niinku Sevenin tyyli ja visuaalisesti huikea ja tota noin, niin kaikin puolin mielenkiintoinen. Johonkin tää jäi ja sitten mä unohdin pelata sitä ja sitten se loppui se pelaaminen. En muista, että mä sen loppuun päässyt, mutta niin kuin maybe someday. Sehän hyvä puoli on, että vaikka aika kuluu, niin eihän nää mihinkään vanhene. Että kunhan sulla vielä laite toimii, niin se voi koska tahansa pelata. Ei tarvi ostaa uutta, mitään PlayStation 5. Ei, niin kuin, ei voisi vähempää kyllä kiinnostaa. Niin kuin kyberpunkit, semmoiset niin kuin bugiset paskat, missä niin kuin sulla menee koko elämä siihen, kun sä alat niitä hakkaa. Niin kuin, vittu. Pitää ostaa mieluummin tuhansia. Käy hakeen kirjastosta niin kuin ilmatta, käy hakeen kirpputorilta ilmaiseksi tuhansia VHS ja katon niitä. Ja siis pelaaminen stressaa ihan oikeesti. Niin kuin, miksi niin kuin haluaisi niin kuin stressaavan työn jälkeen, päivän jälkeen vielä niin kuin rentoutua, stressaamalla itseänsä vielä lisää, niin en tajua. Killzone 3, pelasin, hauska peli, jännittävä Doom-klooni. Doom-klooni, eli siis ollaan avaruudessa ja first person shooteri. Ja en muista, että olisin kauhean pitkälle pelannut, mutta niin kuin, siis se mitä mä tein, ja siis tää oli muuten 3D, joo, eli tää oli 3D-peli, eli siis noilla niin kuin lasit päässä, kun tätä pelasi, niin se vähän niin kuin näytti siltä, kaikki niin kuin karttaruudut ja semmoset tuli niin kuin hyppäs ruudusta ulos, niin kuin, se oli ihan hauska idea tässä. Mutta tääkin jotenkin alkoi kyllästyttää ja se jäi siihen sitten, kuten mun pelaaminen yleensä tällä niin kuin, mikähän generation tää nyt oli, tää PlayStation 3? Olisiko se ollut 5th generation pelikonsoleita, niin siinä se vähän jäi. En muista ikinä pelannut ne Gran Turismo 5, mutta tiedän, että se on autopeli. Hetkinen, Killzone vai Dead Space? Niin kuin siis, joo, no siis nää Killzone ja Dead Space on aika samanlaisia pelejä, eli first person shooteri. Killzonea mä tarkoitin, kun mä puhuin, että ollaan avaruudessa. Siis tarkoitin Dead Spacea, kun mä tarkoitin, että ollaan avaruudessa. Mutta mikäs toi sitten toi Killzone oli? Sen mä muistin, se oli 3D. Tää ei oo 3D ilmeisesti, mutta niinku enemmän. Kuka näitä laskee? Mutta sitten hei, mun paras suosikki on PlayStation-ajalta Skyrim. Ihan ehdottomasti Elder Scrolls 5 Skyrim. Uskomaton seikkailupeli, niin kuin siis niin laaja kuin vaan voi olla, että niin kuin ihmiselämä ei varmaan riitä edes tutkiin kaikkia salaisuuksia, mitä täällä on. Mutta tää, siis mä tykkään siitä, että pystyy meneen teikö niin kuin omin neuvoin niin kuin ympäriinsä ja tehdä kaikkia, vaikka kalastella ja semmoista. Siis se on hieno. Mutta niin kuin, jossain vaiheessa alkoi niin kuin mielenkiinto tähänkin sitten uupuun, koska niin kuin tuntui sitä, että ei se oikeastaan loppujen lopuksi kauheasti ole mitään tekemistä. Ja siis niin kuin se, että sun pitää suorittaa niitä tehtäviä. Ja siis mä yksinkertaisesti en niin kuin tajunnut, että okei, missä järjestyksessä nämä pitäisi suorittaa, koska mä oon aivan liian, onks mä niin vitun paska pelaan, että mä en pärjää kenellekään todennäköisesti. Vai siis niin kuin, pitäisikö tää suorittaa jossain tietyssä järjestyksessä nämä tehtävät, tiiäks, että ne olis niin vitun vaikeita. Aloitinko mä jotenkin niin kuin tosi vaikealla tehtävällä? Jotenkin tämmöisessä meni vähän mielenkiintoa. Ja sekin pitää vielä sanoa, että tämä PlayStation 3-versio, niin siis tämä oli ihan sikakova latailemaan. Koko ajan se niin kuin lataisi aina, kun aina, vähänkin liikkuu johonkin, niin sen aina pakko ladata. Ja sitten aina menee joku 15 sekuntia. Ei ole paljon, mutta niin kuin, kyllä se vähän niin kuin ottaa pois sitä immersiosta sitten. Joo. Sitten hei, vielä yksi pelikonsoli, mikä mulla on. Tämä on aikaisemminkin ehkä puhunut, mutta puhutaan lisää. Elikkäs, meillä on taas Wii, mutta nyt on Wii U, elikkä Nintendon jatko-osa sitten tälle Nintendo Wiille. Eli tämähän oli siinä mielessä uniikki konsoli, että tässä tuli tämmönen saakelin iso käsikonsolia muistuttava ohjaihärpäke mukana. Ja niin kuin tää, siis siinä mielessä, missä ne onnistui just olemaan tosi nokkelia ton niin kuin Wii ykkösen kanssa, niin mä veikkaan, että ne mokas tässä, koska mitä tää sitten, mä en tänäkään päivänä tiedä, mitä tällä on virkaa. Niin kuin, ei tätä moni peli edes hyödynnä, muuta kuin että joku kartta näkyy tässä pienessä ruudussa. Niin kuin, ei mitenkään yhtään niin kuin semmonen niin, mitenkään niin teko mielenkiintoinen lisälaite, kuin mikä oli tää Wii-ohjain, siis se motion-ohjain. Tässäkin on vissiin joku motion-homma, niin kuin tällä voi heiluttaa jonkun verran, voi niin kuin tällään kääntää kuin rattia, mutta niin kuin,
En minä tiedä. Tää oli, ja siis tämähän oli niinku hirveä floppi, että niinku Nintendo menetti sen valtikkaansa kyllä tässä kohtaa. Mutta palasi sitten back in the game jälleen kerran sitten tällä, mikä se nyt onkaan, se uusin pelikone, toi Switch, Nintendo Switch. Muuten niinku siitä täytyy kyllä sanoa, että Wii, mitä vittua niinku ne on miettinyt, kun tätä keksi ton Wii-nimen. Niin, sitten tulee mieleen ihan niinku piss. Niinku Wii, niinku I go take a Wii, niinku pissa tulee mieleen, saata. Mutta Switch on paljon järkevämpi nimi. No, käydään sitten lopussa vielä, käydään läpi vielä niinku nää pelit, mitä mulla on Wii Ulle. Nintendo Land. Mä en todellakaan muista, että mä olisin pelannut, mutta tää on varmaan vähän ton samankaltainen peli kuin toi Wii... Wii... Vitun paska Wii. Wii satanan play. Oli tarpeetonta kiroilu. Wii play ja sitten Mario Kart 8. Tätä mä niinkun... Mistähän mä ostin joltain veljeni kaverilta tuon, niin se ei maksanut paljon mitään toi Wii U. En mä muuten osoittanut. Sitten mä ajattelin, että jee, homma taas Mario Kart, koska Mario Kart oli ihan sikahyvä Super Nintendolla. Niin, että pelataan nyt Mario Kartia sitten oikein tänne modernilla konsolilla. No siis joo, tässä on tosi hieno grafiikka ja hyvä pelattavuus ja kaikki on niinku up the ass, niinku kaikkea vaihtoehtoja pystyy tuunaan autoon, mutta siis mä en muista, että mä olisin missään vaiheessa kauheasti innostunut tästä. Niinku kaikki on liikaa, siis kaikki on tosi monimutkaista ja siis niinku mä haluan vaan sellaisen arcade-pelikokemuksen, että vittu, antakaa mä painan starttia ja mä menen sitten suoraan racingiin ja antakaa mä vedä. Ja muutaman kerran taidettiin pelata Matchin poikien kanssa niin kuin verkossa tätä. Mut en mä tiedä. Siis, niin tässä oikeasti on verkkopelimahdollisuus, mikä on ihan hieno ominaisuus. Tässä on mikrofoni tässä ohjaamassa tällä. Mutta joo, ei siis niin kuin, liian monimutkainen niin kuin mulle. Että, mä oon varmaan liian vanha näihin lasten peleihin kyllä. Että, niin kuin, tää oli vähän semmonen, niin kuin, että, siis varmaan olisi... Jos mua kiinnostaa, siis niinku, ongelma on lähinnä se, että mua ei kiinnostaa, niinku, whatever dude, että niinku, on grafiikkaa ja on kaikkea mahdollista tuunata, niin, mutta niinku, ei vaan jaksanut napata. Ja sitten viimeisenä on Wii Ulle on tämmönen kuin Super Mario Maker. Oi, tää on hienosti vielä alkuperäisessä pakkauksessakin kyllä. Tästä maksataan vielä jonain päivänä 1 000 000 euroa. Wii, eli siis Super Mario Maker, eli saa tehdä omia Super Mario-kenttiä, niinku, siis... Huikee idea, ja siis niinku, tää onkin semmonen, en mä tätäkään muista kauhean kauan tehneeni, ja tässähän pystyy pelaamaan niinku ihmisten itse tekemiä kenttiä, ja tässä on niinku kaikki Super Mariot aina tohon asti, tohon New Super Mario Brosiin, eli on Super Mario 1, sitten on se Super Mario 2, ja sitten on Super Mario 3, ja Super Mario World, ja sitten se New Super Mario, eli siis niitä saa vaihtaa niitä tyylejä siinä sitten, että millä tyylejä tekee niin kuin kenttiä. Ja tästähän on kai Super Mario Maker 2, mikä on vielä kehittyneempi versio tälle Switchille sitten, että nämä on kyllä siis semmosia hyviä, mä kannatan tämmösiä pelejä, että jos olisi jotain, jos on lapsia, niin varmaan tämmönen niin kuin luova peli kannattaa ehkä enemmänkin hommata kuin mitään tämmösiä first person mättöjä, koska tässähän pystyy luomaan vähän niin kuin se, mikä se on nyt suosittu, se palikkapeli, niin kun, missä rakennetaan niitä palikoita, mutta siis tää on vähän saman tyylinen, että niin kun, siis pystyy itse keksiä ja hoksaan asioita, niin oikein mukava. Tässä varmaan, jumalauta, jos tämmösen mä olisin niin kun, saanut käsiin, niin silloin niin kun, Nessi, Super Nessi-aikaa, niin vittu, sinä kesänä muuta ei olisi kyllä tehtykään kuin Super Mario Makeria, joo. Hieno idea, mutta niin kuin vähän justiin, että meikäläinen, niin kuin miksi mä käyttäisin aikaani tommoseen. Niin. Ja niin kuin, ongelma on se, että niin kuin nykyaikaisissa peleissä niin kuin niihin menee, jos sä haluat oikeasti keskittyä, niin niihin siis sä saat käyttää niin paljon aikaa, että enemmänkin mun juttu, jos mä nyt välttämättä haluaisin pelata, niin olisi varmasti nämä tämmöiset kännykkäpelit, niin kuin tämmöiset justiin 10 sekunnin pelit, että niin kuin niihin pääsis sitten helposti kiinni, kyllä. Mutta se, mä lupasin vielä esittää, kertoa lopuksi, että mikä mun suosikkipelikonsoli on, niin se on kyllä ehdottomasti Super Nintendo Entertainment System, että siitä ei pääse kyllä yhtään mihinkään, että siinä oli mun mielestä, siitä on jäänyt nostalgisimmat muistot, se oli vähän niinku karsittu lastentaudit Nessistä ja niinku kaikista oli tehty vaan parempaa. Ei se täydellinen konsoli missään nimessä ole, mutta niinku kuitenkin.
se oli Super NES ja siitä on vaan jäänyt niin, niin, niin hyvät muistot, että se olkoon meikäläisen paras pelikonsoli, kyllä. Ui, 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 vieläkö te ootte siellä? Jaksaa, jaksaa. Hei, sitten mä voisin vielä loppuun mainita nopeasti tästä, että siis tämähän on meikäläisen tekemä Android-peli. Eli me oltiin, siis olin töissä pelifirmassa ja olin sen niin sanotusti taiteellinen johtaja ja johtaja yleensä. Ja me tehtiin muutama vuosi sitten tämmönen peli kuin Gladiator Bastards. Ja mä voisin mielellään lisääkin puhua siis mobiilipelihommista ja mistä tää kaatui, mihin tää jäi sitten. Mutta ohjelman yhteydessä mä nopeasti näytän tätä meidän peliä. Eli tää oli tämmönen taistelupeli. Ja tää muuten on siis Android Storessa vieläkin. Ei täällä enää ole e-storessa, koska meiltä meni e-store-lisenssi, se maksaa vuodittain, niin se ei sitä enää ole. Mutta tää löytyy ja tää on suomen kielellä ja sitä pääsee pelaamaan. Ja tää on ihan validi peli kuitenkin vielä. Mä näytän yhden matsin. Tää on Tournament Fighter-peli. Elikkä sinä olet taistelija ja alat hakkaamaan äijä. Mä oon nyt tää nainen ja mulla on hirveen kokonen mörssärin vastassa. Miksei tää hakkaa? Noni, täältä tulee. Mä en enää osaa pelata. Noni, nyt saakelin kaljuperisen reikä. Vittu. Noni. No niin, mä kuolin. Mutta tää on siinä mielessä, jos tykkää veristä ja väkivallasta, niin tässä lentelee päät irti ja semmoset, niin testatkaa pas. Huhhuh, tästä tuli kiistatta pisin joulukalenterijakso. Nyt mä lopettelen tähän. Menkää pelaan Gladiator Bastards ja pistä tykkäys ja tilaa kanava ja liity kanavan jäseneksi. Siellä on kaikki kanavan jäseneksi liittyvät. Kiitos teille kanavan jäseneksi liittyneet ja kiitos sinulle, että jaksoit katsoa ja toivottavasti tulet huomenna katsomaan, koska huomenna mulla on se toinen pitkä aihe, mikä piti olla jo äsken. Joten bye bye, see you around.